Tällä kertaa meillä on testissä Fordin S-Max. S-Maxissa on 2-litrainen turbodieselmoottori ja moottori kehittää 180 hevosvoimaa. Koeajoauton väri on Metallicious, joka on tuommoinen teräksen värinen. Hieman ehkä ruskeaa sävyä. Sisusta on vuorattu nahalla ja värityksenä keramik. Tämä S-Max on todella isokokoinen auto, sekä ulkomitoiltaan että sisätiloiltaan. Etumatkustajilla on todella hulpeat tilat ja taakse, eli tässä tapauksessa keskipaikoille, mahtuu 3 aikuista aivan hyvin istumaan. Tämä koeajoauto on 7-paikkainen, joten tavaratilasta nousee vielä 2 penkkiä ylös tarvittaessa. Koeajoauto on Titanium Business -varustuksella ja hinta on noin 59 500 euroa. S-Maxissa on sähköinen säätö sekä ratille että penkille. Ja silloin kun auto käynnistetään startinapista, niin nämä molemmat palautuvat siihen asentoon, missä ne ovat olleet viime säädössä. Ja kun moottori sammutetaan, niin uloskäynnin helpottamiseksi penkki painuu taaksepäin ja ratti ylöspäin. Autosta löytyy näille säädöille myöskin 3 muistipaikkaa ja ne ovat tuossa ovessa ikkunan alapuolella. Autossa on tutkija vähän joka puolella ja niitä käytetään myöskin hyväksi tuossa vakionopeussäätimessä. Se onkin adaptiivinen, eli auto tutkii koko ajan etäisyyttä edellä ajavaan ja säätää sitä mukaan oman nopeuttaan. Lisäksi autosta löytyy myös kaistavahti, joka tärisyttää rattia käsille, jos ajetaan reunaviivan ylitse. Ford S-Maxilla ajaminen, niin tämä on todella mukavan tuntuista. Se, että tänne mahtuu hyvin sekä tavarat että ihmiset, niin tässä on mukava istua. Nämä nahkapenkit varsinkin, nämä on muotoiltu niin, että ne tukee joka paikasta ja varsinkin minulle, niin tämä ristiselän tuki on juuri sopiva. Siinä ei selkä eikä takapuoli väsy. Ratissa on nappeja aivan hirvittävästi ja siinä menee kyllä varmasti jonkun aikaa ennen kuin ne oppii ainakin ne tärkeimmät käyttämään niin, että ei tarvitse rattiin katsoa, mutta tämä viikko ei siihen ainakaan riitä. Eli mieluummin jätän nämä rattinapit tuota volumesäätöä lukuun ottamatta ihan rauhaan. Fordimaiseen tapaan ajo-ominaisuudet on hyvät. Ainoa mitä tuossa olen huomannut on se, että vähän nopeammassa kaareajossa niin tämän auton massa kyllä tuntuu. Tässä meidän koeajoautossa on avaimeton järjestelmä ja tässä se on todellakin avaimeton järjestelmä, eli missään kohtaa ei välttämättä sitä avainta tarvitse ottaa pois taskusta. Ovet aukeavat niin, että otetaan siitä kahvasta kiinni, niin lukko avautuu samalla. Ja samalla myös menee lukkoon, eli pistää käden siihen kahvan päälle, niin se keskuslukitus aktivoituu. Samaten tavaratilan voi napista avata siitä rekisterin alapuolelta. Tämä 2-litrainen dieselmoottori 180 hevosvoiman voimalla vie tätä autoa aivan riittävän ripeästi. Ja toisaalta sitten se vääntö, mikä siinä on alakierroksilla, niin se auttaa myös tämmöisen hyvin rauhalliseen ajamiseen. Noita takapenkkejä voi käännellä vähän mielensä mukaan sen mukaan, että tarvitseeko sinne 5 vai 3 paikkaa vai ei yhtään. Ja siinä on myös auttamassa näiden penkkien taittamiseen tuolta tavaratilasta löytyvät napit. Eli niitä voi taittaa alas myös sähköisesti. Ja ne taittuvatkin niin alas, että tuo tavaratilan pohja on aivan tasainen. Lisäksi nuo keskirivin penkit ovat sellaiset, että ne saa
taittumaan myös kokonaan eteenpäin niin, että tuonne kahdelle takimaiselle paikalle meno helpottuu huomattavasti. Yhden harmittavaisen asian olen huomannut. Se liittyy noihin lastenistuinten Isofix-kiinnitykseen. Nimittäin en onnistunut saamaan Isofix-tuolia kunnolla kiinnitettyä kuin tuohon keskipaikkaan. Ehkä se johtuu tästä nahkaverhoilusta, joka on lisävarusteena, että ne verhoilun kiinnikkeet tulevat siihen Isofixien päälle. En tiedä, mutta keskelle se meni aivan hyvin.